temporeita viikaten miehiä. Nämä on niitä miakkamiehiä ja toiset ovat viikaten miehiä. Noitakin on tosiaan kahta erilaista, jos ette sitäkään tienneet. Nyt tiedätte, eikä niitä voi yksinään valita. Roach on aika paljon tuolla Nightwatchissa, mutta samaan aikaan sitten Mili menee suoraan näiden droneen kimppuun ja saavat aivan mahtava ilmaisia fräkiä. Tämä kaasutuoto loppuu siihen paikkaan samalla lailla kuin tuo mineraalituotanto pääpeisestä. Queenie olisi kanssa hyvä ottaa pois alta ja näin tulee tosiaan tapahtumaan. Ja nämä kaasunkeräjät tuhoutuvat samalla ja tollakin keräävät erittäin kaukata mineraalia. Nightwatch saattaa tuhoutua ja sillä kaikki sisällä olevat Roachit samalla. En tiedä, että tajua kun teleportti tätä ollenkaan, nimittäin kaikki Roachit tuhoutuvat siellä sisällä ja ne eivät enää, niitä ei saa kukaan enää takaisin enää missään vaiheessa. Pieni moka, onneksi Overseer on tullut kentälle, joka palastaa sitten Dark Templarien paikalla olon, joka on tosiaankin detektori tuo Overseer, ja sitä myötä sitten näkee nuo näkymättömät viholliset. En itse edes huomannut kattoa Protossipeissä, tosiaankin Dark Shrine oli tullut, sitä myötä sitten Dark Templarilta pelikentälle. Järkevä tekin vaihto kesken hyökkäyksen ja sitten sen hyökkäyksen kuoltua, tai mieluumminkin hyökkäyksen kustua, jos näin voisi sanoa, niin tekin vaihto sitten pilasi periaatteessa tämän Serkin mahdollisuuden voittaa, koska hänellä ei ole yhtään kunnon mainaavista droneja tällä pelikentällä. Muutama, itse asiassa kaksi on siinä, kaksi on tuolla. Ja niistä nyt ei kovinkaan paljon mineraalia enää kerätä, joten jos tämä armeija tuhoutuu, niin Taylor Poppin peli oli siinä ja mitään ei pysty enää sen jälkeen kyllä tekemään, koska Protoss jatkaa mineraalin keruuta, joka alkaa olla kyllä lopussa pääpeisestään ja järkevästi kyllä se kyörää sitten oman expansa. Oli sitten myöhäinen expa tai ei, mutta se oli vähän välttämättömyys näitten muutaman foton kanalien takia, koska se söi paljon mineraalia pois. Ja siitä syystä sitten taas jälleen kerran täällä Dark Templarilta kiusaamassa lisää droneja. Ja saako siitä ilmaisen fräkin? Hän jahtanut droneja, mutta se ei kumminkaan kerkiä tuhoamaan sitä, vaan drone pääsee kivasti jatkamaan sitten näiden mineraalien kerrotelman mitään suurta ongelmaa. Ja voi sitten kasvattaa perheen myöhemmin ja kertoa lapsenlapsille, että kuinka Dark Templar häntä se jahtasi. Siinä suhteessa, kun hän oli iso. Joo, no, siitä ei sitten yhtään enempää. Kerrotaan sen tonnen elämäntarina sitten myöhemmin, kun vihdoinkin Taylor Pop jatkaa aggressiivista hyökkäystä, joka saattaa olla kyllä tämän pelin viimeinen hyökkäys, koska en näe minkälaista syytä, millä tuo Taylor Pop tämän voisi voittaa, koska näitä Immortella on tosikin kaksi. Se nyt ei ole kovinkaan paljon, mutta pienellä mikrolla varmasti taisi tuhottua helposti ne pois. Näiden mutaliskin olisi syytä kyllä keskittää kaikki tuli noihin Immortaleihin, koska niiden poissaaminen tosta armeijasta on ehdottomuus. Ne tekevät liikaa armored plussotavakia. Tästä kumminkin lähtee se seuraava hyökkäys. Aivan kauhea elää Roachia, jotka saattavat kyllä itse asiassa voittaa tämän tappelun, jos se keskittää nyt Immortalin kimppuun. Näin ei kumminkaan ehkä ole. Immortalit perääntyvät järkevästi kyllä rampilla puolesta nämä fotokanit samat freeshotteja, mutta tämä fotonkan itse asiassa tuhoutuu erittäin nopeasti. Immortalit jäävät jumiin Stalkerin johdosta ja tämä Immortal tuhoutuu. Toinen ei välttämättä niin heti ensimmäisenä tuhoutu. Kolmaskin on tullut pelikentälle. Järkevästi tuolla taustalla sitten napsii pois. Samalla tämä yksi Overseer tuhoutuu, joten detektorit ovat tästä armeosta kokonaan pois. Kun nämä Roachit jatkavat tätä armotonta tappamista, järkevästi Mili ottaa sitten Dark Templarin pelikentällä, koska yhtä detektoria ei tässä armeessa enää tosiaankaan ole. Ja hän saa eli yksinkertaisesti freeshottia tuosta, en tiedä itse asiassa mitä hän tekee tällä Dark Templarin, joka ei nyt hyökkää ollenkaan. Nyt hän hyökkäsi. Yksi Roach ainakin kuoli sen johdosta, ja toinen on menossa juurikin nyt, jos hän saa yhtään hyökättyä. Monta HP:tä? 2 HP:tä tällä yhdellä Roachilla jäljellä. Ja samaan aikaan Mili saa sitten mahdollisuuden hyökätä. Ja Roachit järkevästi perääntyvät maan alle. Kattokaa tätä HP:n määrää, kun se palautuu tuolla alhaalla. Ai. Tyhmästi kyllä. Ikävä kyllä tämä yksi Dark Templar ei saa näitä tapettua. Roachit pääsevät karkuun. Ei olisi välttämättä kannattanut heti noin nopeasti ottaa niitä pois, mutta ei kumminkaan mitään henkilövahinkoa sattunut. Nyt kaikki vakuutukset on varmasti kunnossa näilläkin pelaajilla. Ei ollut sen arvoinen kyllä hyökkäys. Muutama Immortali sai kyllä pelikentältä pois, mutta se oli kyllä Milinkin virhe, että hän choukkasi omat Immortalit tähän, eikä ne oikein tehnyt yhtään mitään. Niin siinä olisi tarvittu pientä mikroa enemmän, eli Stalkerit siirtää pois Immortalit taakse ja sitten toisinpäin alkaa mättämään tätä Roachi-armeijaa. Mutta sitä huolimatta tämä Mili pakotti Serkin pois ja peli jatkuu taas erittäin passiivisena. Kauhea läjä larvoja, ei tietenkään mineraalia tehdä, niistä oikein mitään. Yksi Queenie siellä spämmii larvoja lisää, munii hatcherin tai leirin päälle. Mutta
siitä huolimatta supply 38 ja protossilla 52. En näe kyllä mitään syytä siihen, millä tavalla tämä meidän Taylor voisi voittaa vielä, etenkin kun millin vaihto on jälleen kerran tekki, ja tällä kertaa se tekki on sitten Voidre, joka on tämä Brutus-arsenaalin ilmaherruusalus. Erittäin loistava yksikkö täydellä charsellaan. Ei niinkään pienellä charsella, sen saa snipattua helposti, mutta jos esimerkiksi järkevästi menee snipaamaan näitä lentäviä, leijuvia overlordilla taustalta pois, niin saa nopean charsen sitä myötä, ja sitten voidaan liittää ne taistelun mukaan tappaa tuon maanpäällisestä roadsit pois. Yksi oppi mukana, en tiedä välttämättä minkä takia. Varmasti Burrowed unittien takia, jos ne on maan alla sillä lömyisi jossain, niin totta kai se on parempi olla mukana tuo oppi. Varmasti siitä syystä nimenomaan. Nyt näyttää kyllä pahasti, että ne Voidreet pääsevät suoraan tämän Taylor Popin expan viereen ja keräämään ilmaisia frageja. Näin todellakin tapahtuu. Yksi drone menee alas, toinen menee seuraavaksi, kolmas, ja sitten sitä lukua ei jaksa laskeakaan, koska niitä putoo aivan raiskauksen määrällä, ja lisää Phoenixia on tullut kanssa näiden Voidreen ohelle haistelemaan niiden perää ilmeisesti. Phoenix tekevät aivan mahtavaa ilmatavankeja kyllä kaikkien lentäville, koska maahan ei pysty muuten antumaan muuta kuin liftaamalla Graviton piimillä ylös. Samaan aikaan sitten Taylor pitää jäädä, on pakko hyökätä tämän baseen, mutta koska siellä on muutama Dark Templar välissä, en usko, että kumminkaan Taylor tätä hyökkäystä voittaa. Jonka johdosta sitten Mili voittaa tämän matsin ilman suurempia ongelmia, koska tämän armeijan kuoleman johdosta tuolla Taylor Popilla ei ole kyllä enää yhtään mineraalia tehdä yhtään mitään. Hydralisken tuli juuri valmiiksi, ja sieltä muutama hydralisken tulikin pelikentällä, itse asiassa kolme, mutta se ei charsatuilleen Voidelle voi enää yhtään mitään, puhumattakaan noista muutamasta Phoenixista, jotka tuossa taustalla pyörii. Hän liftaa yhden ylös, liftaa toisen ylös, ja nämä Voidelle sitten paukuttavat tuon maan olleen hydralisken pois altaan. Tämä peli oli tässä. Olipas se jännä peli, kyllä näin sattui olemaan. Milillä oli kyllä järkevästi voitti alkupussin jälkeen, ja se oli itse asiassa Serkin oma syy, että se voittanut tätä matsia. Hänen olisi pitänyt jatkaa tuota aggressiivista menoa loppuun asti, kun se alussa aloitti sen, niin jos se olisi jatkanut sen, niin mä en usko, että millä olisi ollut minkälaista chanssia voittaa. Serkki, pelaat huomio, jos olette niskan päällä, äläkä antako prosille mahdollisuuksia sitten makrata mitään pahempaa tekkiä, koska niiltä tullekin löytyvät arsenaalista erittäin pahoja yksiköitä, kuten nuo Dark Templarit, jotka sitten suorastaan syövytti jokaisen maayksikön, mitä tuolla oli, Roadsit mukaan lukien. Mutta Linko ei muuten nähty tässä pelissä oikein ollenkaan, jos yhtään ainutta. Joten älkää aliarvioiko Linko-poweria. Ne ovat nopeita yksiköitä, ne olisivat päässeet tästä muurista varmasti läpi ihan suoraan, jos niitä olisi massa tuossa ollut. Ja suoraan propelainin viereen ennen näitä fotonkanoiden tuloa, niin mä luulen, että se olisi tehnyt aika pahaa jälkeä kanssa tälle Protoss-playerille, mutta sitä huolimatta järkevää tekkivaihtoa Mililtä. Ja sitten samalla Immortalin jälkeen vaihdettiin Dark Temporeihin, jotka sitten napsivat Roadsia pois, ja Dark Temporen jälkeen sitten mentiin suoraan näihin Voidreihin, jotka sitten viimeistelivät tämän base, ja peli oli siinä, joten hyvä peli, erittäin action-temponen peli kerrankin, josta syystä sitten kommentoija on aivan hiessä täällä ruudun toisella puolella, mutta siitä ei tarvitse välittää yhtään kenenkään yhtään mitään, joten lisää replay-filua saa lähettää toki amadsc2@gmail.com, ja koitan shoutcastaa kaikki mahdolliset, mitkä sieltä löytyy. Jos et näe minun kanavalla jotain videota omasta pelistä, jos on siitä, että ei ole yksinkertaisesti ollut aikaa shoutcastaa juuri sitä, ja muistakaa myös semmoinen asia, että jos te lähetätte mulle joku 100 replay-filua yhdessä mailissa, niin se ei kyllä auta teitä yhtään mitään, koska mä edelleen painotan sitä, että jos joku mielestään pelaa hyvän pelin, se on teidän mielestä hyvä peli, se ei tarkoita sitä, että te olette voittanut sen peli tai tarvii voittaa peli, että se on hyvä, vai jos siinä on teidän mielestä paljon opettavasta materiaalia, jos se on teidän mielestä semmoinen hyvä, ei välttämättä pitkä tarvitsisi olla, mutta kunhan siinä tapahtuu jotain jännittävää, niin se on aivan parempi, niin semmoisen valitsette sieltä teidän massa replay filustanne ja sitten laitatte tuonne minun mailin sen, niin sit mä olisin tyytyväinen, eikä niistä, että pistätte sitten yhteen mailiin miljoona niitä, että ja olette huolissaan siitä, että materiaali loppuu
mittamateriaali loppuu muutenkin mun mailista, niin älkää olko huolissani siitä, vaan mieluummin se yksi ja hyvä, mieluummin kuin se yksi ja sitten siinä ei tapahtu, tai yksi kuin se 10 tai 100, jossa ei sitten tapahdu yhtään mitään. Joten tämmönen pikku päivitys, jos muistat tuon, niin varmasti saadaan Starcraft 2 videosta varmasti sitäkin mielenkiintoisempia. Ei tälläkään tarkoita sitä, että en Southcastais, nyt menen sanat sekaisin, niitä bronssiliigan matseja tai hopealiigan matseja, mutta jos kumminkin lähettäisitte semmosen filun, jossa tollakin tapahtui jotain, eikä sitten miljoona semmoista, jossa ei tapahdu yhtään mitään, joten pieni pointti, toivottavasti muistatte, ja nähdään sitten seuraavassa videossa. Se on moro.